Ja me olemme sitä mieltä. Jaa, tervetuloa sitä mieltä etäpodcastin pari. Täällä on hyvin, en tiedä mikä Antti Akoniemen mielentila on, mutta nähtävästi lääkkeet toimii. Sekä Ville Kormilainen, sekä Tomi Haustola. Kiva, että olette kuuntelemassa meidän laadukasta podcast-tuotantoon. Tomi näyttää siltä, niin kuin tilaisti, että se Bond-pahiksen Wishista. Jos Bond-pahis olisi niin kuin Tom Cruise ja Savosta, niin se näyttäisi tuolta. Joo, se olisi niin kuin Tom Cruise ja Speden sekoitus. Impossible. Oh, hei Tomi, onko sä niin kuin jouluihmisiä? On, mutta oota, mä sanoin eka, että musta on myös hienoa, että miten sä Antti näytät siltä, että kodito olisi just saanut joku turvapaikan hetkeksi. Tästä vielä lähti tämä, nostin tämän patjan pystyyn, niin lähti tuo lakana pois, että tämä näyttää niin kuin, että tässä on vaan pelkkä patja, eikä edes lakanaa tässä taustalla. Ja kun sä näytät siltä, että turvautunut joku koti, että sä voit tehdä tämän podcastin. Mutta katsotaan siis, musta myös tuntuu siltä. Tiedättekö te, kun sanotaan välillä, että hei, että Ville, sä näytät, että sä oot laittautunut, niin tiedättekö te, kun tuntuu, että ei ole kyllä laitettu pitkään aikaa. Toi Villen kampaus kyllä näyttää ihan siltä, että sä oot niinku yrittänyt tehdä tuon. Tuohon nähty vaivaa. Joo, se on siihen on käytetty aika. Mä mietin, niin, että Antti, haiseeko siellä sun huoneessa niinku sairaala? Voin sanoa, että ei haise. Steriili ei ole se haju, mikä tää on. Ei saa. Joulu ihmisiä. En niin. Ole hirveä, mutta jonkin verran. Joo, nykyään ainakin. Joku somessa tuli vastaan, että sulla on semmoinen niinku joulukalenteri olemassa. Tuossa. Vittu, mä en pysty. Siis, se on niinku semmoinen huoneen kokoinen joulukalenteri. Joo, se on kirja hyvin kokoinen. Monta kirjaa siinä kirjahyllyssä on? Ei yhtä. Ei yhtä tällä hetkellä. Tiesitkö sä, että on kirjahyllyn väärinkäyttöä? No, mä voin myös esitellä. Tuossa on ihan sisustuselementtejäkin, onneksi. Et se on sitten niinku sisustuselementti hylly. Nyt kun siihen tuli 24 luukkua, niin mitä siitä niinku lähti pois? Ei mitään. Sulla on niinku tyhjä kirja hylly. Muutama sisustuselementti. Ei kun niistä, paljastuuko niistä luukuista ne sisustuselementit? Mikä on ollut tähän mennessä niin kuin paras yllätys, mitä sieltä on löytynyt? Täytyy sanoa, että D-vitamiinit. Ilman kun sä näytätkin jotenkin niin hyvin voimalta nyt. Äijän niin kuin painidebyytti on viikon päästä ja siis silleen, että reilun viikon päästä ja se on vaan niin kuin laihtunut, se on niin kuin yhtään kasvanut. Kai sä Antti tajuat sen, että jos mun pituus on 172 ja paino on parhaimmillaan 75, niin se massan saaminen ei tavallaan niin kuin auta sitä asiaa. Kyllä se täytyy sen niin ketterys mennä. No niin, no okei, siinä on pointtinsa. Niin, mutta tämä minua kiinnostaa, kun teitä selkeästi huvittaa siis tämä joulukalenteri. Minua kiinnostaa, niin mikä tässä niin teillä herättää tämä reaktio, koska mä en saa ihan kiinni tästä teidän ajatuksesta. No se, että meillä on kuulijoissakin sellaisia tyyppejä, joiden kämppä on pienempi kuin tuo joulukalenteri. Mutta joo, mä sain tätä lahjaksi tämmöisen monitahoisen kalenterin, mikä on siistiä. Joo, ja siis ei kun tää oli enemmän vaan silleen niin kuin yllätti, ja siis mullakin on sukulaisia, jotka niin kuin, dikkaa joulusti hälyttömästi, niin ymmärrän kyllä ton hyvin. Ja tuli vähän semmoinen fiilis, että ensi vuonna voisi itse rakentaa jonnekin tyhjälle parkkipaikalle joulukalenteri. Oh.
Ei, otetaan muutama kuulijapalaute. Joo. Tälle tästä vauhtiin. Mutta selkeästi hyvä meininki. Niin ensiksi uutisia APC-rintamalta Nurmikanta raportoi, että hän sai juuri tiedon kullin nuppiinsa, että Vaajakosken APC:llä on toiset vessat ravintolan vieressä, niin ei tarvitse rappusia mennä. Niin. Tärkeä tieto. Toihan muuttaa siis Jyväskylän matkustuskokemusta aivan niin kuin ratkaisevalla tavalla. Kyllä. Ja mä luulen, että tästä nyt uutisissa julkaistaan ainakin tuonne apcuutiset.fi-palveluun, niin siellä on nyt ainakin tästä sitten löyppiä, niin käykää katsoa sieltä tarkemmat speksit. Ja sitten Suffeliksilta tuli viestiä tuolla Discordin puolella, että... Kuka on Suffelix? No se on hänen nimensä. Mitä? Se on Asterix-hahmo Suffelix. Niin onkin jo, Suffelix ja Twix. Opelix. Mitkä on? Opelix. Joo, niin. Joo. Jossain radion aamuohjelmassa juontaja mainitsi, että kun on kysynyt tutuilta stand-up-koomikolta, että tekeekö ne niin kuin hääkeikkoja, niin käytännössä kaikki on sanonut, että ei tee, niin mitäs teillä? Tomi ainakin tekee mutta tekisikö Ville ja mitä mieltä Tomi on niin kuin näistä hääkeikoista? No mä voin vastata nopeasti, koska Tomilla on varmaan pitempi ja tylsempi vastaus. En ole tehnyt, mutta teen toki. Siis mielelläni teen, ja mä tiedän, että Anttikin on tehnyt hääkeikkaa. Joo, mä sitten taas mietin sitä, että se ei ole ehkä, jos en mä tunne sitä niin kuin porukkaa, niin en mä sitten ehkä tee. Se on joo, kyllä mä teen. Vittu, mä teen rahasta melkein mitä vaan. Niin. Mä mietin sitä enemmän silleen, että sit sä oot niin kuin... Se on se yksi juttu, mikä se niinku parisuhteessa niinku meni, tai ensimmäinen juttu, mikä meni pieleen, niin en tiedä, haluaisi mä olla se jotenkin. Siinä on isot panokset. No joo, mutta siis kun mä aloitin tekemään stand-upia, niin hirveän moni koomikko sanoi just että ei tee. Ja mä ajattelin, että mähän rupean sitten tekemään niitä, ja mä niitä tehnyt aika paljonkin, voisin sanoa, ehkä jopa eniten Suomessa voisi jopa väittää, niin se vaan vaatii niin oikeanlaisen setin ja oikeanlaisen valmistautumisen. Ja sitten toki se mun tyyli tehdäkin. Ja sitähän se on hioutunut siinä. Itse asiassa hääkeikkojen myötä se ehkä hioutui eniten. Että kun yhtäkkiä ei voi ihan heittää kaikkia sanoja, kun se juoksee lapsia salissa ja niin poispäin. Niin se on vaikuttanut omaan tekemiseen paljon. Mutta tavallaan se on myös jännä reaktio, että koomikot ei pelkää sitä just kun se on tärkeä päivä. Mutta en mä tiedä. Mutta teen, voi tilata, vaan ensi kesänä ainakin teen, kun katson keikkatilannetta tällä hetkellä. Joo, hyvä kysymys. Mutta jännä, että joku radiossa jotain on kysytty eikä tehnyt, niin olisi voinut mainita, että hääperinteeseen kuuluu jotain lainattua, jotain sinistä ja haustolla, vai miten se meni? Mä en lainattu tarkoitti sitä sen koomikon vitsejä. No se on eri juttu. Se on eri koomikko kuin haustalla. Mitä teillä kuuluu? Mitä teillä menee? Koska mä Oliko Antti palautteet tossa? Joo, niin. Palautteet oli siinä. Joo. Ei meillä varmaan ikinä ollut yli kahta palautetta. Ei. Mietin vaan, että olisiko siellä ollut. Niin Tomi, mitä sä olit kysymässä? Niin, että miten teillä menee? Mun täytyy nyt ottaa tämä esille, ja koska tästä on tullut nyt hirvittävän paljon kysymyksiä mulle yksityisviesteillä somessa, niin ajattelin, että nyt käyn tämän tässä podcastissa läpi, ja sen jälkeen tämä asia on sitten läpi käyty kokonaisuudessaan. Niin, siis meinasin päästä siis hengestäni eilen keikalla. Mitä tapahtui? No joo, oli semmoinen hyvin erikoinen keikka tuolla Sipoon keisarin nimisessä yökerhossa, Meben järkkäämä mesta. Siis tosi kiva niin kuin meininki, siis erikoinen meininki, ja sitten mä menen lavalle sinne, ja siinä on kaksi nuorta kundia istuu siinä eturivissä. Ne oli semmoisia 18-vuotiaita, toinen oli menossa armeijaa, ja oikein semmoisia hyvän tuulisia. Katoin, että toinen on ehkä pikkasen nauttinut enemmän, mutta semmoinen niin kuin hyvä meininki. Sitten mä kysyin ekana siitä lavalle mennessäni, että terve, eikö teitä istunut tässä eturivissä enemmänkin, että mitäs tapahtui? Ja sitten toinen näistä kundeista, joka oli siis hiukan enemmän nauttinut, niin sanoi, että joo, se oli, mun isä oli toinen niistä. Ja mä kysyin, että minne sun isä lähti? Sanoi, että ei mitään hajua, että se oli tosi kännissä. Ja,
Sitten mä ajattelin, että okei, että hän niin kuin vähän roustaa omaa isänsäkin, niin mä ajattelin, että no mä niin kuin pikkasen lyön vettä kiukaille. Sitten mä kysyin, että hei, oliko se semmoinen keltainen alepapipo päässä, semmoinen kundi? Sitten sanoit, että joo, just se, että se oli ihan tosi kännissä. Mä sanoin, että joo, mä katsoinkin, että kuka vitun kodit on tuolla pyöri tuolla salin takaosassa. Sitten se kundi oli silleen, jumalauta, siis sen silmät oli silleen, niin kuin, tiedätkö, kun humalaisella ihmisellä tulee semmoinen tosi tiukka katse, se katsoi niin kuin silleen, jumalauta, vittu sä et mun isästä puhu pahaa. Ja sitten mä oon silleen, että okei, otetaan ihan iisistä. Sitten se on jo nousemassa sieltä tuolista silleen suurin piirtein tämmöisessä asennossa. Mun isästä sä et puhu pahaa. Oikeasti mä hetken mietin, että mulla on niin kuin nyt kaksi vaihtoehtoa. Että joko mä niin kuin saan tämän tilanteen tässä lavalla selvitettyä, tai sitten mä lähden vittuun tästä. Ja se oli niin kuin eka kerta, kun mä oikeasti pelotti siis, että tuleeko niin kuin pikku napsu tuohon nenän päähän. Ja sitten mä en ole nyt nähnyt sitä videoa vielä, mä saan siitä taltioinnin, että miten se meni, mutta jotenkin mä sitten sain sen ja muistaakseni lyötiin kättä päälle siinä ja yritin katsoa vielä sen jälkeen, että kaikki on ok, mutta perkele, että säikäytti. Ei ole koskaan ollut tolleen, ja mitä? Niin, sä oot nyt toinen ihminen, kenen mä en nähnyt, että melkein saanut pataansa lavalla. Onko se julkinen keissi se toinen? Simola Jussi on meinannut saada. Joo, ja siis sitten ja siis tosiaan en mä niinku siis mä mietin sitä paluumatkalla sille lehtiotsikot, stand-up koomikko sai melkein köniinsä lavalla. Ei se sinänsä ollut, mut kyllä tommonen niinku säikäyttää, koska siinä oli niinku ihan oikeasti oli se vaaran niinku tilanne ja se oli sen näköinen, että se varmaan niinku saattaisi niinku napsauttaa. Se otsikkohan meni siis konsultti. Joo. Ei saada stand-up-keikalla turvaa. Jep, juuri näin. Mielenkiintoista nähdä sitten se video kyllä, ja mä mielisin laittaa sulle tuota viestiä, että älä puhu siitä ennen kuin sä oot nähnyt sen videon, koska saattaa myös värjäytyä aika paljon se, että mitä siinä niin kuin oikeasti tapahtui. Mä mietin sitä, että miten paljon se värjäytyy, ja sitten mä mietin, että kuinka paljon se, niin kuin, sehän kuvattiin siis takapäin. Siis että niinku tavallaan, että mun face näkyy siinä, että siinä ei tule näkymäänkään sitä toista tilannetta, mut en mä tiedä, niinku ei se silleen värjäydy, koska se oli vaan se mun kokemus siinä lavalla. Siis se fiilis oli niinku todellinen. Ja siis okei, se oli tyhmä, se oli tyhmä heittokin, mutta mä luin väärin sitä kundia, koska se itse myös sanoi sille, että se oli, että hänen isänsä, että se oli ihan vitun kännissä. Ja sitten mä ajattelin, että okei, tässä on nyt vähän lupa silleen, että me mennään, niin kuin, että lähdetään jatkaa siitä, koska en mä nyt muuten olisi hänen isänsä niin kuin alkoholin käytöstä huomioinut, mutta hän niin kuin sen sanoi. Ja sitten se taas osui niin kuin väärään paikkaan. Joo, ja toi ehkä toi klassinen, että kun ihminen ei ole ehkä niin kuin itse teoillaan vielä ansainnut yleisönkään silmissä niin kuin dissausta. Että tavallaan se ei ollut vaivaksi ja joku ulkopuolinen. Siinä tavallaan, niin kuin, jos näin voi sanoa, että, siinä, niin kuin, että jos ihmiset ostaa sinut, että tietää, mikä pelihenki, se on hauskaa, mutta jos ne ei ole ostanut sinua, eikä ne tiedä, ja sitten se yhtäkkiä, koska itsekin mä muistan, että joskus on syyllistynyt siihen, että rupeaa niin kuin hakemaan roastin kautta tuntumaan ilman, että ihmiset on oikeastaan niin kuin mitenkään ansainnut sitä, niin sitten tulee helposti se ylimielinen. Ja se oli niin kuin liian varhaisessa vaiheessa keikkaa. Sitten se keikka oli siis kokonaisuudessaan hyvin erikoinen, ja siitä tulee kaiken näköisiä klippejä varmaan someen. Sonnustauduin muun muassa yhden yleisön jäsenen vaatteisiin, kun se oli niin helvetin kylmä, niin pyysin takkia. Ja siis se oli erikoisimpia keikkoja, mitä mä oon koskaan tehnyt, mutta se oli myös väärässä paikassa se roustaus, koska se oli hyvin alussa, siis ihan ensimmäisten minuuttien aikana. Ne ei niin kuin tiennyt sitä tilannetta ja minkälainen mä oon ja muuta, että siinä oli kuin monella tasolla mä luin tosi väärin sitä tilannetta ja tietysti harmi, ei mulla ollut tarkoitus niin kuin loukata ketään. Ja sitten täytyy sanoa vielä tähän niin kuin omalta puolelta loppukaneetiksi, että me kyllä sitten keikan jälkeen ihan, hän tuli sanoa, että oli hyvä keikka ja paiskattiin siinä kättä ja niin kuin kaikki ok, että siinä ei jäänyt mitään semmoista hampaankoloa, eikä tämä ole myöskään niin kuin sitä varten
sitä varten tehty purkautuminen, mutta se herätti aika paljon kiinnostusta, tuli tosi, tosi paljon kommentteja, niin erityisesti yksityisviestillä jengiltä, että mitä tapahtui ja muuta, niin mä ajattelin, että mä nyt kerron tämän tässä, niin sitten jengi voi kuunnella se, sen. Sano vaan. Eikö mä vaan sitten siihen Simolle Jussi, kun mä olin siis, että Jussi mennä saada Tampereella turpiinsa sen takia, kun se teki mamba-vitsi. Niin sieltä yksi yleisön jäsen oli sieltä, että Tero Vaara, että perkele täällä, että rupee dissaamaan. Että se oli niinku absurdeja hetki, että mitä mä oon nähnyt melkein. Että se niinku jää oikein niinku kyttää siihen lavan viereen ja pystyy seisoo viereen. Toi on kyllä erikoinen ja toi ei niinku... Tosta ei pitäisi ottaa henkilö, mutta näköjään vaaratilanteita on ja sitten kyllä huomaa nyt, niin kun mä oon tehnyt tosi vähän pikkujoulukeikkaa ja aika vähän muutenkin keikkoja tässä niin kun jouluhulinoissa, niin nyt tossa kyllä huomasi silleen, että jotenkin alkaa niin kun pitkä vuosi näkyy jengistä, että en tiedä näkyykö se sitten tuommoisena kireytenä tai muuna. Niin. Mutta oliko siis muuten hauska keikka? No se oli erikoinen, se oli tosi omituinen keikka. Siis nyt se kuulostaa siltä, että sä menet saada turpaa ja sitten sä laitoit yleisen jäsenen takin päälle. Joo, laitoin ja sitten siellä oli niinku erikoisia hahmoja. Yleisö ei ollut mitenkään hirveän iso, mutta siihen sattui vaan semmoisia erikoishahmoja. Ja sanotaan, miten mä nyt sanoisin? Se oli outo keikka, se oli epätavallinen keikka ja niin kuin ehkä tuommoisen niin kuin impro- ja crowdworkin kannalta niin voisin antaa itselleni kyllä ihan hyvät arvosanat. Ehkä sitten niin kuin tuommoisessa tunnelmassa niin se perus niin kuin stand-up-rutiinit ei välttämättä toimi nyt ihan niin hyvin. Et se, en mä tiedä, se oli firmakeikkaa muistuttava yleisötilaisuus tietyssä mielessä. Ja sitten siellä pyörii isolla screenillä vielä siellä taustalla, siis mitä yleisö ei nähnyt, mutta siellä pyörii Englanti-Ranska-matsi ja sitten kun Ranska teki matsi, niin siellä baarimikko hurraisi ja taputti. Siinä tapahtui koko ajan tosi yllättäviä asioita. Yhdeltä yleisön jäseneltä kaatui kalja ja sitten se oli muutenkin erikoinen hahmo, se muun muassa murisi. siis hän piti tämmöistä outoa matalaa murinaa niin kuin siellä silleen... Tiedätkö se muumien mörkö? Niin, siis tämmösiä hetkiä siellä keikalla oli. Mulla on niin kuin ensi viikolla 2 keikkaa kepeillä ja nyt mietin, pitäisikö peruu vielä toinen niistä, että kuulostaa yhtään kivalta enää. Joo, kannattaa. Ja siis tämä ei ollut siis firmakeikka. Joo. Firmakeikallahan tämä on ihan normaalia. Niin. Ei kyllä mä ajattelin, joo, no pitää pohtia. Joo. Mutta joo, siis ei mitään ihmeitä, Tomi, kuulu. Ei mitään ihmeitä. Miten sun jalka voi? Hyvin. Kävi fyssarilla nyt perjantaina, huomenna otetaan tikit pois. Edistynyt palautuminen niin hyvin kuin voi edistyä, mutta kepit pysyy sen 6 viikkoa yhteensä. Siihen ei tule mitään, vaikka kuinka hyvin edistyskin, mutta tossa toi. Kaikista ärsyttävintä on just silleen, että jos pitäisi käydä jossain, niin ei semmoisia jaksassa ole niin älytöntä säätöä. Liikkuu tuo kepeillä, että niitä välttelee. Ville, sulla oli TikTok-menestys. No joo, ensimmäinen oikeastaan semmoinen isomman mittaluokan menestys. Latasin siis, ja nyt täytyy sanoa siis ensinnäkin kiitokset Harri Pekkiselle, joka kuvasi vuoden tulokasvideo keikat tuommoiselle 4K-ammattilaiskameralla ja sitten Harrilta sain tuon oman keikkani leikattuna. Ja sitten ajattelin, että mä nyt laitan näitä tulokassetin matskuja tuonne TikTokiin, kun niistä ehkä jollain aikavälillä haluaa niin kuin isossa mittaluokassa sitten ruveta tekemään uutta matskua. Niin yksi tämä mun erikeepperi impaamisjuttu, niin tämä nyt lähti tosi hyvin, että tämä on nyt vähälle 2 vuorokautta ollut, ja tässä on 74 000 näyttökertaa, 4 000 tykkäystä. Kova. Se on kova. Eikö siellä ollut kommentteikin ihan hyvin? No aika vähän, siis 16 on nyt, mutta siis se oli jännä, että tonne siihen noin 30 000 katselukertaa asti siellä ei ollut yhtään kommenttia, ja se on musta jännä, että tullaan vasta myöhemmin. Katsotaan samaa, että miten täällä, joku mä oletin, että olisi. Mutta siellä oli yksi hyvä kommentti ainakin, että pisti silmään,
että tota, Ville näyttää niin kuin Jari Aarnion veljeltä. Joo, ja siis mä rakastuin siihen kommenttiin ja siis aion todellakin kirjoittaa siitä jonkun vitsin, koska musta se on... Ja siis ei pojalta, vaan veljeltä. Veljeltä, jep. Jari Aarniolta, jos olisi istunut sen kunnon tuomion niin kuin oikein. Joo. Sitten mutta näissä on hauska näissä tulokasklipeissä, mä jaoin näitä siis useamman. Ja sitten täällä on tämmöinen, ja mulla on semmoinen bitti, kun mä vien imurin pojan huoneeseen, ja poika heittää sen imurin pois sieltä huoneesta, kun siellä sanoo, että mitä sä tulet tänne sotkeen, niin sit tämän kyseisen pojan kaverit, kaksikin kaveria, lähestyi tuota poikaa ja olivat törmänneet tähän video TikTokissa ja kysyneet, että onko tällä vitsillä totuuspohjaa. Ja Otto ei nyt voinut muuta sanoa kuin, että kyllä sillä taitaa olla. Niin kuin sanottu tai on sanonut, niin hyvin iso osa mun jutuista pohjautuu siihen, että niillä on niin kuin ainakin jonkinlainen pohjatotuus. Pakko on hauska vielä, ja sitten on löytänyt. Niin, mitä? Sano vaan. Niin, että hauska, ja siis varsinkin kun on löytänyt sen video. Ja siis kun kaksi toisistaan tietämätöntä kaveria oli lähestynyt sitä eilen. Niin, Ville, piti vaan kysyä sitä, kun tuossa soitettiin puhelimella, ja sitten mietin sitä, kun sinulla puhui puhelimessa niin kuin yli 5 minuuttia, niin onko sun elämä aina semmoista, että sä oot siellä, ei saatana, mitä te touhuutte? Joo, mä tuun ihan kohta. Ihan just on. Miten nää nyt on? Nyt voi helvetti, nyt on tilanne päällä. Siis riippuu hirveästi siitä, että tietääkö mun perheenjäsen, kuka soittaa. Nyt tässä tapauksessa tietää, kun mä olin keittiössä hääräilemässä ja mä katsoin, että Haustola soittaa ja ilmoitin. Niin sitten ilmeisesti, kun Haustola soittaa, niin on lupa sitten vittu häärätä ja häiritä. Niin kuin ei mitään väliä. Ja sitten vittu just sen puhelun aikana, niin kuin, siis kundilta tippu kännykkä ja sitten piti ruveta etsiä jotain, millä saa SIM-kortin avaajan auki. Niin kuin vittu se... Niin kuin, please, antakaa mun puhua rauhassa, koska se oli hyvä puhelu. Meillä oli hyvät jutut ja keskustelut. Mua vitutti, kun mun piti lopettaa. Mua nauratti se voisi, että ei kuja Annilta. Mitä tyhjä mennä? Sitten mä olen silleen, etteikö te pärjää ilman Villeen? Ei. Sitten samoin myös, jos Ville soittaa autosta, niin kuulee, kun kaikki mahdolliset vilkut on päällä samaan aikaan. Siellä on bensa loppumassa ja vilkut vasemmalle sekä oikealle päällä. Ja sitten pyyhkiät menee. Joo. Ja 3-4 ihmistä mölisee siinä samaan aikaan. Hei, nyt mäkin sain, autokaistalla. Jep. Nyt sain muuten vihdoin ja viimein siis ostettua autoon tuulilasin pesunestettä. Ei mennä kuin 4 viikkoa. Hei, mutta haluatteko te puhua jostakin muusta, koska mulla on uusi ohjelmaosio, jota mä oon valmistellut tässä pitkään. No, mun puolesta voidaan mennä sun hienoon ohjelmaosioon, mitä sä oot ennakkoa hehkuttanut enemmän kuin niinku Jeesuksen uutta tulemista. Niin. Mä en viittinyt laittaa tähän hehkutukseen mun oikeita tunnelmia, mutta mä luulen, että ihan sikahuono ja tylsä. Varmasti näin, mutta niin kuin tiedätte, niin tapana ei ole ollut panostaa tähän podcastin sisältöön ihan hirveästi, mutta nyt tuli idea ja minä tein taustatöitä ja kirjoittelin ja testailin tätä perheelle. Tämä on tämmöinen tietovisa, ja koska ollaan oltu tässä, mä oon huomannut, että välillä tulee kuuntelijapalautetta siitä näistä mun teologiaopinnoista, niin nyt on sitten tähän, osittain tähän aiheeseen liittyvä tietovisa, johon mä sitten teidät pojat haastan. Ja mulla on musatkin tähän, niin otatteko se? eli tietovisan nimi on... Tämä on alkujingle, mutta mä joudun tämän tekemään manuaalisesti, niin malttakaa. Onko tämä sellainen, että YouTube ei blokkaa meidän videoa? Ei varmaan tässä ole niin lyhyesti YouTubesta, mutta tämä muuten tapahtuu. Onko tämä nimi Missä Jesse luuraa? Ei. Tämän nimi on onko lainaus Raamatusta? Vai onko lainaus
metallibiisistä. Mutta kun ei kuulu mitään. Kumpikaan noista äänistä ei kuulunut. Tai sama, kun sä pyydät yleisöltä sille, hei, mitä teille kuuluu? Eikö? Eikö kuulunut? Ei kuulunut. Okei, okay. No siinä piti olla siis raamatusta niin tämmöistä latinalaista kirkkolaulua ja sitten tämmöinen joku geneerinen heavy biisi. Voiko sä vähän niin kuin imitoida sitä? En. En voi. No, se meni vituiksi, mutta miksei ne kuulunut? Ai niin, tietenkin, koska mulla on, ottakaa, mä otan nyt tämän uusiksi vielä kerran. Pieni hetki. Ottakaas nyt. Ja mä saan. Sä olet valmistautunut kaikkeen muuhun, paitsi tähän itse osioon. No niin. Uusi osio. Onko lainaus raamatusta? Vai onko lainaus heavy biisistä? No niin, yes. Tämä oli osio. Nyt on hyvä. Osion yes. Esittely on tässä, yes. Osion esittely oli tässä. Ja nyt mä laitan vielä noin. Tuossa äänessä oli yhtä paljon pikseleitä kuin sun naamassa. Just näin. No niin, ja homman nimi menee niin, että tästä ei tehdä siis mitään huutokilpailua, vaan jos haluatte vastata ja haluatte vastausvuoron, niin kun me ollaan nyt etänä, niin nostatte käden pystyyn, niin minä katson tästä, että kumpi ensimmäisenä kätensä nostaa, että mitään tämmöistä niin kuin huutokilpailua tästä ei tehdä. Ja niin kuin ihan näin, eikä tällä käsien nostosysteemillä, mikä tämä sitten softa. Nostakaa ihan silleen noin just. Ja sitten siis se saa vastata ensimmäisenä. Molemmat saa vastata, mutta ensimmäisenä vastausvuoron saanut. Mä pidän tästä siitä, että sä niin kuitenkin oletat, että mulla on joku mahdollisuus tietää näitä vastauksia. No joo, en mä nyt tiedä. Mutta let's go. Ja sitten mä sanon vielä puritaaneille, eli jos täällä nyt on jotain raamattupuritaaneja tai heavy metal puritaaneja, niin mä olen ottanut taiteellisia vapauksia hieman modifioida sekä raamatun tekstiä että näitä sanotuksia, jotta ne ei olisi tämä ei ole niinku ihan niin yksinkertainen, mutta nyt ootteko te valmiita? Arva nyt, mä pysäytän tämän hetkeksi. Eli tämän osion nimi, onko tämä raamatun tekstei vai heavy tekstei, mutta koska ne oli niin selkeitä, niin sä oot muokannut niitä molempia tekstejä. Ei, siis mä en ole muokannut niitä, vaan siis mä oon ehkä hiukan saattanut stilisoida tai näin, ja sitten kun heavy biisit on englannista käännetty suomeksi, niin mä olen kääntänyt ne itse. Kysymys. Niin? Miten tämä voi nyt jo niin kuin tuntua näin helvetin tylsältä? No ei tämä mun mielestä, tämä tunnu tylsältä, mutta minusta päinvastoin tämä prosessi on melkein ehkä mielenkiintoisempi kuin tämä itse kisa, mitä tässä. No näin on, ja tiedättekö, jos tulee paljon kuuntelijapalautetta, niin tästä voidaan tehdä pysyvä osio, jolla me päästään sujuvammin ja jouhevammin asiaan. No hei, otetaan se intro vielä ja sitten mennään kysymykseen. Ei, vitus otetaan. Otetaanko? Otetaan. Ota pieni hetki. Säännöt on selvät ja homma toimii kädessä. Ei vitus oteta introa, koska Eikö sitten on helppo klippa. No niin, joo, ottakaa, mä menen tänne puhelimeen. No hetki pieni, mä laitan nyt kuulokkeet pois päältä nyt. No niin, yes. Tervetuloa Setä Mieltä podcastin uuteen tietovisa-osioon, jonka nimi on Onko lainaus raamatusta vai onko lainaus heavy metalli kappaleesta? Näin. Ja aika pitkä nimi osio. Tervetuloa kilpailijat Antti Akoniemi ja Tomi Haustala. Antti, minkälaisilla fiiliksillä hyppäät mukaan raamatusta vai heavy biisistä tietovisaan? Hyvällä. Yleistietonihan on yksi isoimmista vahvuuksista. Hyvä. Entäs Tomi, nopeat kommentit ennakko-odotuksista? No, lähinnä kiinnostaa, että mitä tässä voi voittaa. Teidät mainehan meillä perinteisesti on tietokilpailussa ollut palkintona, mutta sovitaan näin, että tietokilpailun voittajalle toimitetaan erikseen vielä palkinto meidän jouluspesiaali yhteydessä. Jes, tehdään näin. Okei, eikö pistetään homma käyntiin? Nyt laitetaan homma käyntiin ja enää,
enää ei tuota tuu introa, koska vittu tää on tuota hankala. Mä laitan vielä tuosta kuulokkeet itselle päälle, niin mä kuulen teidän reaktiot. Elikkä, no niin, kysymys numero yksi. Ja heti kättä pystyy sitten, kun tuntuu siltä, että tietoa löytyy. Onko heavy biisistä vai raamatusta? Jätkä muuten näyttää siltä, että sä voisit olla Raptorin niin kuin jäsen. No hiukset on niin kuin UFO-kolme. No niin, UFO-kolme. No niin. Ensimmäinen kysymys. Olen valittanut itseni uuvukseen. Uuvuksiin. Yöt kaiket on vuoteeni itkusta märkä. Leposiani kastunut kyynelistä. Silmäni ovat surusta hämärtyneet. Näköni Antti. Heavy biisi. Joo, mitäs Tomi sanoo? No, ei sitä enää merkitystä. Mäkin sanon heavy biisi. Joo, ei kun siis kyllä voitte, siis molemmat saatte vastata. Ja tuota, näin, mutta tämä oli raamatusta. Eihän sitten ole mitään järkeä tuota, vastata ekana. No ei, en mä, nää on. No niin, eteenpäin. No niin, ei pisteitä. Hebrean orjat syntyivät faaraota palvelemaan. He noudat, Antti. Heavy biisi. Tomi. Tieto. Raamattu. Antille piste. Onko Antti tiedolla? Ei ollut tiedolla. Iron Maiden. Ei. Mä voin lukea tämän loppuun. Niin, ei. Hebrean orjat syntyivät faaraota palvelemaan. Noudattavat hänen kaikkiaan sanoja, elävät pelossa. Usko, tuntematon vapauttaja. Odota, jotain on tehtävä 400 vuodessa. Mikä bändi? On muuten aika käy tylsäksi. Tämä on Metallica Creeping Death-niminen kappale. No niin. Sitten seuraava. Nyt on lyhyt pätkä. Pyhitetty olkoon sinun nimesi. Antti. Raamattu. Tomi. Heavy. Molemmat ovat oikein. Kyseinen kohta löytyy siis sekä Matteuksen evankeliumista että Iron Maidenin Hallowed by the Name-kappaleista. Kompa. No niin. Seuraava kysymys. Kun pappi tulee luokseni lukemaan viimeiset rituaalit, katson kaltereiden läpi näkyjä viimeisiä. Tomi. Mä sanon, että tämä on kuulkaas metallikappale. Mitäs Antti sanoo? Jos äsken oli molemmat, niin tämä on ei kumpikaan. Ja mä sanon, että tämä on Iron Maidenin. Hallowed kyllä, by ja mikä oli kappaleen nimi? Hallowed by thy name. Kyllä, tuomari voi jakaa ekstra pisteitä, niin tästä saa sellaisen. Näistä ei ollut mitään puhetta. Minä olen tuomari. No niin. Seuraava. Se, jolla on ymmärrystä, laskekoon pedon luvun. Se on erään ihmisen luku, ja se luku on 666. Tomi. Mä oon miettinyt, että saattaa olla kompa, mutta on ainakin metalli. Oliko se Antilla vastaus? Niin on. Mä sanoin, että molemmat, niin sitten mä saan yhden lisäpisteen. Et saa. Ei voi vastata molempia. Te ette voi vastata molempia. Eli no sit sanoo heavy bändi. Joo, ja Tomi sanoi heavy. Joo, eli molemmat tuota. Ja Iron Maiden ja Number of the Beast. Kyllä. Joo. No niin, jätetäänpä se tuota vielä roikkumaan, koska tähän tulee seuraava hiukan liitännäinen. Mutta teidän vastaukset on lukittu nyt edellisen osalta. Voi teitä maa ja meri, sillä paholainen lähettää pedon vihan kanssa, koska hän tietää, että aika on lyhyt. Se, jolla on ymmärrystä, Tomi. Raamattu. Joo, Antti. No, nyt mä sanoin toisin, vaikka metalli. Raamatulta se kuulostaa, mutta metalli. Joo. Antti sai pisteen, eli edellinen lainaus oli kyllä Raamatusta, ilmestyskirjasta, ja tämä jälkimmäinen lainaus oli Iron Maidenin Number of the Beast. Ovella. Sillä se on ihmisen luku, sen lukumäärä on 666. Tämä on siinä biisissä se intro. Joo, kyllä, mutta siis tuota. Se on molemmat, eikö se ole? No se on tavallaan molemmat, mutta sanamuoto on hiukan erilainen, mutta mitä? Vittu, nyt taas. No. En voi kysyä, mä kysyn sen myöhemmin, kun meillä on nyt visa menossa. Voi vittu. Emme Anni paljasteta niitä pornohakuja. Tilanne on 3-3, tasatilanne.
Joo, eli siis ne on, täytyy sanoa, että ne on hyvin, jos te näkisitte nämä tekstit, niin ne on hyvin samantyyppiset, mutta näin se meni. Okei. Okay. Hyvä, seuraava. Tällaisia ovat näyssäni ratsut ja ratsastajat. Niillä oli tulipunaiset, savun siniset ja rikin keltaiset rintapanssarit ja hevosilla leijonan pää. Ja niiden suusta suitsi tulta, savua ja rikin katkua. Antti. Raamattu. Tomi. Mä vastaan kanssa kyllä nyt Raamattu. Sen paljasti se joku keltainen, se oli jotenkin niin... Rikin keltainen. Niin. Joo. Rikin keltainen. Ei toimi. Kyllä. Ilmestyskirjan maailmassa ollaan vahvasti. Onko tämä se ilmestyskirja nyt liite? Just se. No niin. Neljännen henkäyksen jälkeen tuulet puhaltavat. Kuuntele korvillasi. Kaviot ovellesi koputtavat. Lukitse vaimosi ja lapsesi. On aika viiltää terällä. Onnesi on, että sinulla on seuraa. Tämä on niin huono käännös, että tämä on pakko olla metalli. Kaviot ovellesi koputtavat. Joo, viiltäkee jotain jo seuraa. Joo, kyllä. Siinä saattoi olla kääntäjä, joo. Haluaako jompikumpi koittaa napsasta lisäpisteet siitä, mikä biisi? Ei kyllä. Ei tule mieleen. Mutta mä veikkaan Metallicaa, mutta ei tule mieleen mikään muuta. Joo, Metallica on oikein, en anna siitä nyt pistettä pelkästä bändistä, että tässä pitää jo tietää, mutta kyllä Metallica Four Horsemen on kappaleen nimi. Kaikki joet laskevat mereen, mutta meri ei täyty. Ja minne joet laskevat, sinne ne yhä edelleen laskevat. Matikan kirje. Mahtava viisaus, niin kyllä. Mä sanon, että tää on Raamattu. No mäkin sanon, että tää on Raamattu. Mä kyllä haluan jotain, mä sanon, että tää on metallia, että saadaan vähän erojakin tässä. Onko se monta kysymystä? Joo. No mulla on, täällä on ihan helvetin monta, että sanokaa, kun alkaa riittää. No hei, tää riittää koskaan. Viisi. Mä sanon metallia. Joo, Raamatusta, Saarnaajan kirjasta. Eli missä kun johdan, nyt ollaan viidellä pisteellä? Et johda, siis tilanne on 6-5. Seuraava. Kaikki sanat loppuvat kesken. Kukaan ei saa sanotuksi kaikkea. Silmä ei saa näkemisestä tarpeeksi, eikä korva täyttä kuulemisesta. Raamattu. Jes, kyllä. Samoilla saarnaajan maisemilla ollaan. No niin. Yksi puuttuu sisältäni. Kuolettava menetys. En kestä tätä helvettiä, jota tunnen. Tyhjyys täyttää minut. Antti. Metalli. Tomi. Metallica One. Lähellä. Onko Metallica? Onko nämä kaikki biisit Metallica? Ei ole kaikki biisit. Nyt mä just mietin, että mä melkein sanoisin, että tämä ei ole kyllä One, vaan tämä on Fade to Black mun mielestä. Things are not that used to be. One is missing inside of me. Kyllä. Mä oon kirjoittanut tähän nimittäin Fade to Black, ja nyt mä rupesin miettimään. Oletko varmaan Fade to Black? Joo. Things are not that they used to be. Jotenkin näin se alkaa. Joo, hyvä. No niin, seuraava. Levolle laske on luojani, armias ole suojani, sieltään jos sen nousisi, taivaaseen ota tykösi. Antti. Raamattu. Tomi. Tämä on Raamattu. Tukin, mutta mä mietin, onko tässä, taas tämmöistä kompaa. Mä sanon, että Raamatun kanssa. Joo, molemmat väärin. Tämä ei ole Raamatusta sieltä päinkään, mutta hyvin tunnettu iltarukous. Metallican Enter Sandman. Now I lay me down to sleep. Pray my Lord my soul to keep. If I die before awake, pray the Lord my soul to take. Tämä oli hieno. Anna tästä pisteet yhdessä. Joo, kiitos. Murhaajan rotu, demonin sielu, ylistys, omaisuus, tuska, mene sotimaan. Veri on tahra vapauden, älä rukoile sieluani enää. Olisiko metalli? Joo, ei toi kuulosta Raamatun tekstiltä. Tässä on niinku tekstistä niinku tavallaan joo. Pystyy päättelemään nyt aika hyvin. Joo, löytyykö en katso nyt Anttia, mutta löytyykö Tomilta, löytyisikö yhden pisteen verran tietoa? Sanois vielä uudestaan se. Murhaajan rotu, demonin sielu, ylistys, omaisuus, tuska. Mene sotimaan. Veri on tahra vapauden. Älä rukoile sieluani enää. Siis Iron Maiden. Joo.
Löytyykö biisi? Eikö se Run to the Hills on? Ei ole, mutta Iron Maiden on oikein. Saat puoli pistettä, jos tiedät. Fuck. Antti ei saa googlaamalla pisteitä sieltä sitten just. Ei, nyt meni aika. Siis Iron Maiden oli oikein, mutta 2 Minutes to Midnight. No niin onkin. Blood is free, don't stain, don't pray for my soul anymore. 2 Minutes. Joo, siis mulla lähti Run to the Hills -kertsi ton päälle. Näin ne ajatukset tekoa päässä. Kyllä, kyllä. Otetaan tota. Seison kuolevaisen maailmasi raunioilla. Tuomio on annettu hänen kädestään. Pois on savu, tilalla tuhka. Kunnia kuolevaisuudelle ja ihmiselle. Raamattu. Jes, mitäs Tomi sanoo? Vastaan myös Raamattu. Ja se on väärin. Kappale on Manowar ja Revelations. Se oli, toi oli paremmin käännetty. Joo, se on varmaan. Jos me tehdään jatko-osaa, niin jos yleisö pyytää jatko-osaa, niin mä lupaan panostaa näihin käännöksiin vähän enemmän, koska tämä on tietysti hankala. Ehkä mun pitäisi itse asiassa ottaa englanninkielinen Raamattu ja kääntää sieltä, niin sitten nämä käännökset olisi yhtä köppäsiä. No niin. Älkää pyytäkö jatkoa. Ei, älkää pyytäkö. Minä tulen pian ja tullessani tuon palkan, maksan kullekin hänen tekojensa mukaan. No tämä on niinku varma Raamattu. Raamattu. Tomi. Joo, kyllä, pisteet siitä. Minä olen A ja O, ensimmäinen ja viimeinen, alku ja loppu. Metalli. Raamattu. Metallibiisi, Tomi, mitäs Antti sanoo? Raamattu. Joo, kyllä, Raamattu. Tämä voisi olla myös Cheekin Alfa ja Omega, mutta kyllä tämä on Raamattu. Ihan Raamatun viimeisiä säkeitä. Miten se meni? Se on aina From A to O. Joo, se itse asiassa, siis se lausutaan, siis minä olen Alfa ja Omega, ensimmäinen ja viimeinen, alku ja loppu, mutta siis tekstissä se on minä olen A ja O, ensimmäinen ja viimeinen, alku ja loppu. Ja mä voisin ja sanoa, että semmoinen orkesteri kuin King 69 on mun mielestä tehnyt. No ei varmasti, siis eipä varmasti ole mikään ihme, mutta tämä, minkä solistina on toiminut Tomi Haustola. No niin, haluatteko te vielä pari? Totta kai. No joo. No niin. Pidetä hengitys, haluan kuolla. Voi hyvä Jumala, herätä minut. Metalli. Antti. Tomi. No nyt on metalli ja Metallica ja se One. Kyllä, kyllä. Tomille sieltä irtopisteet. Tilanne on 12-11. Otetaan kolme viimeistä kappaletta. Auringonlaskun aikaan rintamassa huuto. Joka mies palatkoon omaan maahansa ja kaupunkiinsa. Raamattu. Mäkin sanon Raamattu, kyllä. Kyllä. Ajattelin, että toi rintamassa huuto olisi vienyt jonnekin sotametallin puolelle, mutta kyllä Vanhan testamentin puolella Kuninkaiden kirjassa ollaan. Toiseksi viimeinen kysymys. Te vihasitte tietoa, ette halunneet totella Herraa. Vähät välititte, kun teitä neuvoin. Ette antaneet arvoa neuvoilleni. Raamattu sano. Sama. Joo, kyllä, sananlaskut. Viimeinen kysymys. Ylpeys, jonka otit, ylpeys, jonka tunsit. Ei sanaa, ei rakkautta, ei sitä, mitä ajattelit taivaasta. Metalli. Mitä? Tilanne on yhden pisteen ero. 13, 14. Ootas nyt 13. Joo, kyllä. 13, 12. Antti johtaa. Mä sanon metalli. No, hän on sitten raamattu. Tämä on riski. Ja riski kannatti Antin osalta, ette päässyt bonuskysymykseen. Kyllä, metallikappale, Metallican God That Failed oli kappaleen nimi. Ja ilman lisäpisteitä voitto. Ilman lisäpisteitä voitto, joo. Niin täytyy antaa vielä pienet aplodit, että oli hieno osio. Kiitos, kiitos. Musiikkitietä ja musiikki. Ai, kun niin, tässä pelistä aplodit. Joo, siis kiitos, oli hyvä pelikin. Oli. Joo, mä sen verran siis, että jos tehdään jatkossa tätä, niin otan opiksi sen, että mä otan siis englanninkielisen Raamatun ja käännän sieltä suomeksi, koska se, että kun heavy biisiä kääntää suomeksi itse, niin se,
se kuulostaa erilaiselta kuin sitten taas kohtalaisen hyvin käännetty Raamatun käännös, niin mä yritin nimittäin vähän heikentää noita käännöksiä, mutta ei niihin tullut tarpeeksi semmoista kääntäjämäisyyttä. Sanotaan, että tämä ekaksi-versio, se on herkkari hyvä. Että oli. Joo, kiitos. Mä naureskelin tätä itse ja sitten mä ajattelin, että mä testaan tätä vielä perheelläni ja tytär varsinkin oli hyvin innoissaan tästä. Mutta joo, ei, tiedolle ei oikein tuossa pärjännyt kyllä, että kyllä piti mennä perstuntumaan. Joo, ja sitten jos mietitte, tuolla alkupäässä oli siis tosiaan pätkä ilmestyskirjasta ja pätkä Number of the Beast-kappaleista Iron Maiden, niin kyllähän se on, niinku, se on itse asiassa melkein sanasta sanaa ja varmaan englanninkielisessä versiossa saattaa jopa olla lähes sanasta sanaan se, että vaikea sanoa. Se on missä otettu sieltä, siis ja sitten toinen, että tässä oli hauska siis jännä vaan nähdä, että sitä ajattelin, että Iron Maidenin biisit nyt muistaisi ulkoa, mutta kyllä ne jännästi aika niinku sotkenut keskenään. Niin vähän jep. Oli. Joo, ja sit ensimmäinen oletus on aina se, että kun jossakin sanotaan 666, niin pakko olla heavy biisistä, mutta näinhän se tuolla meidän Raamatussakin mainitaan. Mutta tämmöinen. Niin se Raamattu kopioi tätä heviä aika vahvasti. Kyllä näin no. Kauhean törkeätä plagiointia. Jep. Kova setti. Hei, se välikysymys tuli tuossa sen takia, miksi Anni kävi häiritsemässä. Niin Tomi, kun sulla on se painin debyytti, niin onko sulla siis semmoiset painitrikoot ylläsi? En halua paljastaa tässä enempää. Se pitää sitten nähdä tai tulla tieto myöhemmin. No siis mä oon täysin vakuuttunut, kun mä luen näitä riisejä tai mikä T-lehtiä, niin, että Tomi selkeästi diettaa, se on, niin kuin haluaa olla kireessä, revityssä, kunnossa, niin se on ihan sama, miltä se näyttää, jos sillä on niin kuin joku puvun takki päällä, että kyllä se on niin kuin trikoissa, se tulee olemaan trikoissa siellä, että se voi niin kuin halvaantua niin kuin hienon näköisenä. Että näyttää paremmat sairaalat. Niin, sä haluat olla semmoisessa kunnossa, että vaikka sulla ei ole alaraajoihin tuntoon, niin sun vatsalihakset näkyy. Hei, ai saakeli. Mieleen, niin kyseinen show on nyt loppuun myyty. Että se on 300 lippua heilahti viikkoa ennen tapahtumaa. Niin. Se on eri kuin rapsakat ruuhkavuodet kiertueen esitykset. On. Muutamia juttuja, siis en tiedä, onko teikäs tämä sama, koska itse ärsytin nuoruudessa tosi paljon sitä, kun puhuttiin, että ei saa pitää pipoa sisällä. Että se on jotenkin semmoinen, että ei saa pitää pipoa sisällä, ja sit jossain vaiheessa alkoi sama pitää pipoa sisällä, mutta sitten oli, että ei saa pitää pipoa ruokapöydässä. Niin mikä teillä niin kuin mielipide tähän? No, vittu, kun me ollaan keskusteltu tästä. Mulla tulee kuuma joka paikassa, niin missä mä haluaisin pitää pipoa. Ja ei mua, niin kuin, mun mielestä se on ihan fine aina ollut, että ei pidetä pipoa tai lakkiä sisällä. Niin, no mun mielestä se on ihan ok, kunhan se kommandopipo. Joo, ja mä oon tästä roustannut sitä mieltä podcastin ensimmäisellä tuotantokaudella, ja ehkä mun mieli on sen jälkeen muuttunut. Että jos vittu haluaa pitää pipoa tai haluaa olla ruokottomana syödä pipopäässä ruokaansa, niin tuossa ei ole keltään pois, että antakaa mennä. Aiemmin olin tiukempi tämän linjan kanssa, mutta nyt mä en jaksa enää välittää. Mä tykkään tuosta Villen tavasta reagoida näihin vitseihin. Se ei ole pelkästään mun vitseissä, vaan se on myös tässä Tomin vitseissä. Menee vaan niin kuin suoraan ohittaa sen vitsin vaan asiaan. En mä jaksa. Sitten kun on hyvä vitsi, niin sit se naurattaa. Mm. Miten kuinka paljon teillä maksaa parkkipaikat muuten? Taloyhteisö. No meille ei ole kuin, niinku, se on niinku tonttiin jotenkin sidottu, kun rivarisollaan, niin ei maksa mitään. Niin, mutta sitä ostaa, vai onko se, niinku se, että se kuuluu sulla siihen hintaan? No se tontti piti ostaa. niin. Mutta joo, se kuuluu joku, niinku siihen tonttiin. Mä maksan joku 30 mutta siis mä oon vuokralla tässä kämpässä, niin maksasin autokatospaikasta kuin 30 kuussa. Niin kun se tuntuu vähän järjettävältä, kun tuossa itse katselin noissa hintoja, että kun Keski-Suomessa mä saan omaa kotitaloa, niin täällä niinku autopaikka maksaa joku 50 tonnia sun sielu. Ja jos tämä ei ole, niin sitten esikoisen esinahka pitää myydä siihen samaan kaupan päälle.
Ville, mitä mieltä sä olit tästä, Ville? Sä näytit niinku reagoivan kyllä noihin pantseihin. Joo. Vittu, mä lupasin selvittää se esinahka-homman, mutta en ole vielä ehtinyt. Tough crowd. Kirjoittakaa parempia juttuja. Jätkä menossa turpaa se, ja en yhtään ihmettele, miksi. Niinpä. Toisaalta sun vitsit aiheutti niinku jonkun reaktio. Hei, otetaanko me pikkujoulujakso ensi viikonloppuna? Otetaan. Mulla on teidän lahjat valmiina jo. Mullakin teille, paitsi toinen on postissa vielä. Mullakin on tuloilla. Oliko meillä joku, joku euromäärä katto tässä niin kuin näille lahjoille? No, ei varsinaisesti, mutta eikä minimiäkään. Hyvä. Joo, mä en ole varma, ehtiikö mun lahjat tulla, koska ne on vielä tuloillaan, mutta toivotaan. Äijän tilannut ne selkeästi Kiinasta. En ole tilannut Kiinasta ihan kotimaasta, mutta se kaikki ei tule aina niin nopeasti kuin verkkokauppakomista. Onko nämä paidat vai? Ei ole paidat. Pipo. Ei ole pipo. Mitä vittu sä rupeat lahjoja arvuuttelemaan? Se selviää sitten, kun tulee. Jotain tyylikästä siellä on tulossa taas. Kyllä. Hyvä. Mutta ensi viikonloppuna, ja sitten odotetaan livenä siis ensi viikonloppuna, eikö niin? No mielellään, katsotaan vielä kalenterit, mutta se on kiva. Katsotaan kalenterit ja otetaan näin. Hei, kiitoksia tästä, ja kiitos, kun kestitte pientä tietovisailua. Se oli hyvä osio. Joo. Mietitään, miten hyvä tämä olisi tämä podcast, jos me oikeasti panostettaisiin näihin tämmöisiin samalla tavalla kuin Ville panostaa. Niinpä. Niin. Ja siis mä tämä oli ensimmäinen kerta 3 vuoteen. Niin, mä kyllä tykkäsin myös tuosta Tomin vitsiosiosta. Erityisesti niin. Sen takia, että se kuoli samalla kuin mun pitkä. No ei tässä. Sanot sille, että autot, niin se avautuu jo 5 minuutia vaan autoilusta, kun tästä vitsiä loppuu. Joo, ja silleen, että pipot, niin nämä on käsitelty. 3 vuotta sitten käsiteltiin. Vittu, jos on joku aihe käsitelty, niin ei palata siihen enää. Ville, älä sitten puhu pieruista hirveästi. Mutta mut se täytyy kyllä sanoa, että sä olisit ihan helvetin paska talk show -juontaja. Kun koomikko lähtee tekemään rutiini, niin sä oot vaan siellä, nee! Joo, 30. 30 maksaa parkkipaikka. Jes, mutta hei, kiitos tästä, viikon päästä.